Nyt on 10. elokuuta ja ollaan Joonaksen kanssa Aittajärvelle tulossa. Ajettiin auto parkkiin ja lähdetään sitten ensimmäistä kertaa vuoteen taas vähän liikkumaan. Aittajärvi ylitetään tosta ja sitten lähdetään maantiekurun suuntaisesti kulkemaan ja ehkä sinne, onko se nyt Sarvioja, sitä kämppää kohti ensin jonkun tunturin kautta ja katsellaan sitten vähän, että minnekä suuntaan siitä jatketaan. Sokostilla varmaan yritetään ainakin käydä. Jännä nähdä, miten kunto antaa myöten. Mutta eiköhän tästä ihan mukavan päiväretkin saa tehtyä. Kello on nyt 11 aamupäivällä. Et huomenna aamulla pitäisi olla viimeistään takaisin sitten täällä Aittajärvellä. Aittajärvestä selvitty yli ja nyt lähdetään tästä polkua pitkin vetämään. Tuossa on semmonen 3,5 kilsaa Linnuntietä, niin tulipaikka ja sen kohdalla lähdetään nousemaan sitten tonne tunturiin ja sen tunturin yli kävellään ja sieltä laskeudutaan sitten sinne Sarviojan kämpälle ja siellä voisi varmaan pitää sitten ensimmäisen tauon. Nyt pysäyttiin tähän tulipaikalle, mikä onkin yllättävän pieni. Tässä on sitten Kotmuttipää nousee tuonne ja sinne lähdetään sitten kiipeämään ja seuraavana oli Kaarnepää siellä ja sieltä sitten laskeudutaan sinne Sarviojan kämpälle. Vähän vettä tihuttaa, mutta lämpötila oikein sopiva ja peili tuulen virekkään. Matka on oikein hyvä tehdä. Aletaan laskeutua tuonne Sarviojalle ja sieltä se kämppä pitäisi etsiä sitten taukoa varten. Täällä on oikein hyvä tämmönen tunturissa liikkumiseen tää keli, että maisemat on mitä parhaimmat. Joo, välillä selkeytyy tuolla nuo tunturilaet ihan kokonaan, sitten välillä menee ihan uusmaan. Tästä on oikein 400 metriä sinne. Mikäs oja se nyt oli? Sarviojan kämpälle. Siinä pidetään tauko ja jatketaan sitten tonne ylöspäin sitten Paratiisikurua kohti. No niin, Sarviojalla.
kantapäiden huoltoa. Aavistuksen myös. Vielä ei kunnan ole, mutta pientä rakkoa nähtävissä. Kuten näkyy elokuussa olla, niin täys kesää ja siksi onneksi siellä on sortsit. Siinä tuli hyvä tauko Sarviojalla piettyä kello 3:15 nyt. Kohta 5 tuntia sitä lähöstä, niin 4,5 tuntia lähdetään jatkaan tuonne Paratiisikurun suuntaan tästä ensin. Ja siitä käännetään sitten kohti Sokoostia. Hyvä ylityspaikka on tässä ihan tuvan vieressä näköjään, että ei tarvii ottaa vaelluskenkiä poikki. Paratiisikuru lähestyykin ja hirveästi vaihtelee tuo pilvitilanne. Äsken oli tosi uhkaavat sadepilvet pyörimässä tuolta tuntureiden yli, mutta tuulee aika reippaasti ja ne alkaa hajota nyt ja oikein nätisti tonne Paratiisikuruun alkaa nyt tuo auringon valokin käydä. Mahtavalle näyttää. Tästähän tää rinne lähtee loivasti viettämään tästä Paratiisikurulta tuonne Lumipäälle ja Ukselmapäälle. Tästä sitten tuonne ylös ja sit riihtelmäpäätköhän siellä on seuraavana kiikarissa ennen Sokoostia ja sit Sokoostilta Luirolle. Ja siinä vielä jonnin verran matkaa. Todella kova tuuli täällä Lumipäällä. Pistin tähän kameran ympärille villahaanaskan, se vähän blokkaisi tuulta. En tiedä saaks puheesta mitään selvää, mutta Sokoosti tuli nyt sinne näkyviin. Masto näkyy hyvin siellä ja tuo korkea huippu. Ja mukavasti avautuu maisemat tuonne Nattasillekin päin. Aamu usva on ihan tiessään ja näkyvyys aivan loistava. Aivan mahtava keli. Ehkä joku 12 astetta lämmintä ja hyvää tuuli, niin jaksaa painaa menemään. On nyt siitä Aittajärveltä tähän Lumipäälle varmaan semmonen 7 tuntia kävelty. Ihan hyvä tauko kerettiin pitää myös siinä Sarviojalla, että ei ole tarvinnut liikaa rehkiä. Joo, eikä sitten kun Sokoostia kohti vaan. Sitten katsellaan Luirolla aikataulu, että viittiinkö saunoon vai jatketaanko sieltä sitten matkaa pikimmiten. Kannatti lähteä.
mukavan suojassa tämmönen sola löytyi tästä Sokostin läheltä. Tästä on vajaa 4 kilometriä vielä Sokostin päälle matkaa ja siitä se 7 kilsaa suurin piirtein sinne Luirolle. Pikku tauko, vähän syyvää ja juuvaan tässä. Jatketaan matkaa. Näyttää tuo keli sille, että tuskin mitään isompia sateita ainakaan on tulossa tähän matkan varrelle ihan heti. 7 tuntia pikkusen reilu on tähän kävelty sieltä Aittajärveltä. Ja puolimatka alkaa lähestyä. Nyt ollaan tässä Sokostin ja Riihtelmäpään välissä Satulassa. Tuosta nousee Sokostin Harjanteelle ja huippu vielä pilvessä, mutta on liikkuu. Että jospa se siitä selkiintys vielä. Kyllä jaksaa. Hardsporttia. Vähän vettä täydennetään tässä Sokostin juurella. Ei siellä kovin kauan viihtynyt, oli ihan järkyttävän kovaa tuuli. Eikä maisematkaan sitä ihan huipulta avautunut oikeastaan yhtään. Mutta sitten on joitakin kilometrejä vielä Luirolle ja sinne mennään sitten pitämään ruokataukoa ja sitten harkitaan siinä vähän, että mitä reittiä lähdetään menemään takaisin Aittajärvelle, että mennäänkö sitten maantiekurua pitkin vai lähdetäänkö sitten tuosta kiipeen tuntureiden yli tuosta Luirojärven tuosta länsipuolelta. Nyt pitää vähän katsoa tuon oman kunnon ja sään mukaan sitä reittivalintaa sitten. Nyt tultiin tähän Luirojärvelle. Kello on 10:10 ja nyt tässä sitten pieni huoltotauko ja laitetaan vähän nuudelia ja kahvia ja katsellaan sitten siinä vaiheessa sitä reittisuunnitelmaa sinne Aittajärvelle takaisinpäin. Että nyt on kokonaismatka-aika semmonen 10 tuntia ollut tässä, että ei mikään hurja vauhti, että vielä saattaisi jaksaa vähän pitemmänkin lenkin tehdä, mutta katsotaan miten se tuntuu, kun on tauko pietty ja syöty mahaa täyteen, niin voi alkaa vähän väsyttää. Nyt lähdetään Luirolta kävelemään ja kello on 10:11.
Joonas hoksasi tuossa, että se jätti Sarviojalle hupparin, niin se pitää käydä noukkimassa vielä matkaan, niin tehdään nyt sillä tavalla, että lähdetään tuota helpompaa reittiä maantiekurua pitkin sitten vetämään. Niin tässä on vielä Sarviojan piston kanssa semmonen 30 kilsaa suurin piirtein sinne Aittajärvelle. Niin eiköhän tässä aamuun asti saa kävellä. Tässä ollaan puolimatkassa suurin piirtein Luirolta sinne Sarviojan kämpälle. Kello 1. Sen verran pimmeitä, että ei tässä kamerassa oikein tehot riitä kuvailuun tässä matkalla, mutta melko tasaista polkujuoksua tää tässä on. Katsotaan sitten kun päästään sinne Sarviojalle, että mikä kunto ja mikä on sää. Että lähdetäänkö siitä sitten sinne Aittajärvelle tuntureitten yli taas vetämään. Sarviojan kämpälle selvittiin 3 aikaa. Eli semmonen 4 tuntia Luirolta ja Joonaksen huppari löytyi onneksi. Nyt olisi vielä 10 kilsaa matkaa tuosta tunturin ylitte Aittajärvelle ja kohtalainen tuuli käy kyllä. Pikkusen vettä tihkuttaa ja alkaa olla kyllä melko väsynyt olo. Joo. Tämmöisenä aamuyön hetkinä sitä aina miettii, että onko tässä hommassa mitään järkeä, mutta sitten minä muistan, että ei tässä oo. Ei tarvii miettiä enää. Riekkoja. Aittajärvi lähenee ja sää alkaakin mukavasti vähän rauhoittua tässä. Semmonen 2,5 kilsaa vielä jäljellä matkaa. Tätä polun talsimista vaan. Ja jaloista ainakin tuntuu, että varmaan 60 kilsaa aika lähellä koko reissun pituudeksi. Pitäisi vielä tarkastaa tuossa jossain vaiheessa. Niin ei tässä enää oo kuin kahlaus Aittajärven yli ja autoon hetkeksi nukkumaan. Sopivan rankka reissu, kun tuntui Sarviojalle, että melkein mieluummin jäisi vaan nukkumaan sinne, mutta kuitenkin siitä päästiin yli ja maaliin asti todennäköisesti selvitään. Katsotaan miten siinä kahlauksessa käy. Niin, kello on 6. Eli tässä vaiheessa on 19 tuntia tehty matkaa ja voin arvata, että tähän 2,5 kilsaa ja kahlaukseen se 1 tunti vielä menee. Että 20 tunnin kävely. Pohja hieronnut, mutta tuo ei tuntunut oikein hyvä. Ai.